Mitenköhän tätä oikein aloittaisi? Asioita on paljon, kokemuksia paljon, tuntemuksia paljon, monien vuosien taipaleelta. Valitettavasti en muista tuon parrakkaan henkilön nimeä. Olemme yhdellä retkellä, jonka kuvasi mikkeliläinen edesmennyt Teuvo Putkonen. Mutta olenko ollut oikea ihminen aikanaan järjestöhommissa ja paikalla puhumaan mielestäni olen. Ja mä haluaisin nyt mennä ihan 60-luvun puolelle, sillä lähden ihan omasta syntymästäni liikkeelle sen takia, että minun taustani on sotaorpous. Minut on vauvana koottu Kajaanin koteihin, semmoisen lajittelukotiin ja sieltä edelleen Helsinkiin Tiukunan lastenkotiin. Että minä itse olen adoptoitu Mikkeliin Mäntysen perheeseen. Ja tämä Mielenterveyden Keskusliitto ja tämä jäsenjärjestö tuntee minut kyllä nimeltä Bastman. Maria Bastman. Ja olen omassa perhe-elämässäni kokenut avioliittoni aikana perheväkivaltaa. Olimme usein, minä ja lapset, tappotuomiolla, pyssyt heilu, hirttonadot ja muut. Mutta 60-luvulla oli erittäin vaikea päästä hoitoon, piti olla selvinpäin. Ja kun selvinpäin, mieheni ollessa selvinpäin otin puhetta ja keskustelua asiaksi, niin hän sanoi mulle aina, että oo sinä akka hiljaa, sä et tiedä yhtään mitään. Ja löi nyrkkiä pöytään. Elikkä kävin keskustelemassa sitten ammatti-ihmisten kanssa ja A-klinikalla ja muuta. Ja näin ollen sitten omat voimavarani kaikista perhe-elämän kriiseistä jaksoin noin 20 vuotta ja keskinäisellä sopimuksella tuli avioero. Mutta sen avioeron jälkeen meillä on minulla ja miehelläni on säilynyt puheoikeus. Olin hänelle kuuntelija ja asioiden hoitaja. Olin hänen taustatukensa. Ja kun hän sitten sairastui, niin työntelin häntä tuolla Kyykkylässä rullatuolissa. Et siteet pysyi koko hänen elämänsä aikana ja lasten kanssa. Ja itse olen valmistunut sairaanhoitajaksi 23. helmikuuta 1962 ja Moision sairaalassa sitten aloitin työskentelyn 1.5.1963. Ja sitten Moision sairaalassa oli työtovereina Salme Hokkanen, jonka mies toimi siellä liikunnanohjaajana, ja Maija Ruotsalainen. Ja me innostuimme sitten pohtimaan sitä, että lähdemme erikoistumaan. Ja me kaikki kolme läksimme Moisiosta sitten Kuopioon opiskelemaan psykiatrista sairaanhoitoon. Ja aika harvinaista siihen aikaan, niin Moision sairaala tuli meitä vastaan opintostipendillä
mutta pani ehdon siihen, että sen valmistumisen jälkeen meidän täytyy sitoutua palaamaan Moisioon 2 vuodeksi takaisin. Ja näinhän me toimimme. Me saimme siihen aikaan noin 400 markkaa per jokainen. Ja minulla silloin, minä sairaalana oli Harjamäen sairaala ja minulla oli sitten erikoistumisjakson opinnäytetyönä liikunnan merkitys psykiatrisen potilaan kuntoutuksessa. Ja tätä opiskelutyön näytetyötä varten seurasin silloisen liikunnan ohjaajan Tapani Rissasen työskentelyä Harjamäen sairaalassa. Ja Iisalmen suunnalla, siellä suunnalla oli jo sairaalan sisäisiä potilastoimintamuotoja, kerhoja ja piirejä. Ja tutustuin myös siihen toimintaan erikoistumisjakson aikana. Ja kun valmistuin ja tulin Moisioon, niin sain häneltä yllättäen kirjeen, jossa hän muistutti minua, että oletko tuonut terveiset Moision sairaalan johdolle potilastoiminnan, sisäisestä sairaalan potilastoiminnan aloittamisesta. Ja tämä oli sitten kimmoke siihen, että Moision sairaalan historiikin mukaan tämä Ravistus-niminen lehti ja siellä oleva toiminta tuli sitten tutuksi. Ja se meni sitten työvuosien aikana siihen pisteeseen, että sillä sairaalan sisäisellä potilaskerholla oli oma hallituksensa. Mutta siihen aikaan oli nämä M3 ja muuta ja potilasvaihtuvuus oli hankala ja piti usein valita uusi vetäjä. Ja sitten tulikin Veikkolan sairaalasta tuli jo Suomen psykiatrisille sairaaloille kirje, jossa kutsuttiin mahdollisesti jo toimivia sairaalan sisäisiä potilasedustajia ja henkilökuntaa tuonne Veikkolaan parantolaan tarkoituksena perustaa psykiatristen potilaiden järjestäytynyttä toimintaa, eli liittoa. Ja niin oli lähetystö myöskin Moision sairaalasta. Asioista keskusteltiin, päätöstä ei syntynyt. Seuraava neuvottelupalaveri pidettiin Vaasassa. Sielläkään vielä ei syntynyt päätöstä kattojärjestön perustamisesta. Se sitten siirtyi Iisalmeen. Ja Iisalmessa sitten Mielenterveyden keskusliitto perustettiin 6.6.1971. Mutta onneksi silloinen ylilääkäri Juhani Leisteen kehotti, kun minä kävin hänelle aina juttelemasta tästä vaikeasta sairaalan sisäisen hallituksen saamisesta kasaan ja vaihtuvuudesta, niin hän sanoi, se ongelma poistuu sillä, kun menette avohoitoon. Ja näin siellä viimeisissä potilaskerhossa päätettiin ja lähdettiin tutkailemaan paikkaa kaupungilta, kaupungin tiloista ja muualla. Ja silloin ja Moision sairaalan tästä ravistustyöryhmästä
oli myös Iisalmen perustavassa kokouksessa mukana, josta tuli sitten myös tälle alueelle syntyneen yhdistyksen ensimmäinen puheenjohtaja. Eli hän oli hoitojaksolla Moisiossa. Ja minä itse henkilökohtaisesti koen ja tunnen sillä tavalla, että se silloin 15.9.1971 perustettu yhdistys Mikkelin seudun mielenterveystuki ry on yhtä lailla sama kuin tämä Virike ry. Eli itse koen, että me ollaan samaa joukkoa, samoja työntekijöitä, asioiden eteenpäin viemisiä. Mutta nyt herää varmaan teiltä kysymys, miksi nimi on Virike ry. Minä oman elämäni järjestötoiminnan kautta kulkeuduin myöskin Mielenterveyden keskusliiton alkuajan hallitukseen. Mun seuraajani täällä Mikkelissä toimi vähän ei-luvallisella tavalla ja johtokunnan jäsenet ottivat minuun yhteyttä ja kysyivät, että olenko minä tietoinen, mitä sun seuraaja puheenjohtaja täällä touhua, että heillä on vähän ongelmia. En halua niistä ongelmista tässä kertoa, tiedän tasan tarkkaan mitä ne oli, mutta ne oli sen verran suuria, että minun piti tulla johtokunnan jäseniä auttamaan ja sain keskusliiton hallitukselta 3 kuukauden vapauden siellä olevista töistäni. Ja tulin Mikkeliin ottamaan selvää asioista ja sen tuloksena jouduin kääntymään yhden tuomarin puoleen ja sen tuloksena jouduttiin tekemään sillä tavalla, että tämä Mikkelin seudun mielenterveystuki piti lakkauttaa. Sitä muuten olisi voinut joutua maksumiehiksi asiakkaat, eli hallituksen jäsenet ja allekirjoittanut. Ja tämä on vähän erikoislaatuinen historia yhdistysmaailmassa. Mutta onneksi kuitenkin saimme ratkaisun asialle ja näin nämä johtokunnan jäsenet pääsivät niin kuin piinasta irti. Ja sääntöjen mukaan, kun tämä piti lakkauttaa, niin piti perustaa uusi yhdistys. Ja silloinen Mielenterveyden keskusliiton puheenjohtaja Erkki Hevonoja, edesmennyt yhdistyksen puheenjohtaja Aino Tanninen ja allekirjoittanut, me oltiin sitten niin kuin perustettiin tämä Virike ry. Mutta mä sen takia koen, että se yhdistys on aivan tämä sama Mikkelin seudun mielenterveystyötuki, koska Virikkeen hallituksessa perustamisvuonna oli täysin samat jäsenet, mitkä toimi tässä ensimmäisessä yhdistyksessä. Sen takia minä koen itse, että me ollaan yhtä samaa yhdistystä, mutta nimi on vaan muuttunut ja niinhän tänä päivänä paljon tuolla liikemaailmassa ja muualla tapahtuu, että joutuu tekemään tilannemuutoksia. Mutta mä haluaisin nyt ihan lopuksi tuolta Virikkeen arkistoista löytyi tämmönen esitys,
tai tämmöinen tiedoksianto. Ihan ensimmäinen tiedoksianto. Eli minusta nämä 4 teemaa, jotka on silloin otettu yhdistyksen toiminnan toimintamuotojen tärkeysjärjestykseen, niin silloin ensimmäisenä on ollut kuntoutus ja avohoidon edistäminen. Toisena asennemuokkaus suopeammaksi psyykkisiä sairaita kohtaan. Kolmanneksi valistus- ja opintotoiminta jäsenille. Ja 4. viihdytystoiminta. Ja kuten edellä kerroin, niin yhdistyksen puheenjohtaja oli Artturi Nyyssönen. Ja hän sai sitten järjestymään Pitkäjärven seurakuntakodin, jossa sitten oli vakiokerhoja, saunailtoja ja näitä yhteisiä kokoontumisiltoja. Ja hänen vaimonsa Maire oli sitten toiminnassa mukana. Ja minusta on niin kuin sillä tavalla niin kuin hatun noston paikka. Eli silloin jo tässä vuonna 1971 olleen yhdistyksen toimintasuunnitelmassa niin on että tulemme osallistumaan valtakunnallisille mielenterveyspäiville helmikuussa 1973 Tohmajärvellä ja sitten toukokuussa 1973 Mikkelissä mielenterveyspäivä. Ja itse allekirjoittanut on aikanaan Keskusliiton hallituksen pyynnöstä ruvennut pohtimaan kuntoutus- sopeuttamisvalmennuskursseja, jotka Kouvolan yhdistyksen Kaisa Tuomaala 5 vuoden alkukokeilun jälkeen halusi luovuttaa Keskusliitolle. Ja tämän seurauksena olen itse henkilökohtaisesti suunnitellut 13 kuntoutus- sopeuttamisvalmennuskurssia sekä jatkokurssit ja rahavarojen saanti Kelalta Helsingistä oli tosi tiukan paikan vääntö, koska olisi pitänyt olla heti näyttöä, mutta onnekseni osasin hänet siellä taivutella ja näin sai rahat. Ja haluaisin vielä tuoda julki, että Mikkelin seudun mielenterveystyön tuki järjesti liiton ensimmäisen leirin tuonne Ristiinan Huttulan koululle, jossa oli myös minun lapsia mukana ja mieheni. Ja sitten nuo taide- ja kulttuuripäivät olivat ensimmäiset Jyväskylässä ja toiset olivat täällä Mikkelissä. Ja mun edesmennyt mieheni on kuvannut kaikki mahdolliset päivät, kansalaisopistotoiminnat ja nämä. Ja haluaisin joskus saada tiedon Keskusliitolta, onko ne oman kaiken mahdollisen aineiston luovuttanut Mielenterveyden keskusliitolle, onko mahdollisesti se 6 millin kaitafilmi muutettu vähän viimeisempää tekniikkaa, että onko ne tallessa. Sieltä löytyy kaikki minun lähettämät käsikädessä lehdet ja muut arkistot. Elikkä pitemmittä puheitta. Kiitos, että jaksoitte kuunnella. Ja voin sanoa, että itse monien vaikeuksien kautta en olisi tässä, jos en olisi saanut toimia Mielenterveyden keskusliiton rintamalla ja paikallisessa yhdistyksessä. Se on ollut mulle kuntouttavaa asiaa ja lapset ovat olleet siitä asti kuvioissa mukana ja perhe alussa, kunnes mieheni sitten mieluummin katsoi vierustoverikseen pulloa ja väkivaltaa. Kiitos.